Evet, Finlandiya'dan belki just. Siz kendiniz belki tamam. tanıtabilir. Tabii kendisi bir tanıtsın şeyi, Ole hyvä. heyetimizi. Joo. Ei varmaan ole tarpeen tähän puhua. Ei varmaan. No niin, kunnioitettu herra professori ja Şu ön tarafa da otursunlar ama. Tabii. Tamam, sain professor. eli kunnioitettu herra professori ja muut isäntämme. Vediär Evsahikilervis. Olemme hyvin kiitollisia siitä, että meille tuli tilaisuus tulla tänne teidän luoksenne. Så minnettaris poräkielipildiimisitsin. Me olemme ryhmä suomalaisia luterilaisia kristittyjä Finlandiadan, miss Lyterien Christianaris. ja olemme tällaisella historiallis-hengellisellä tutustumismatkalla Istanbuliin. Se jahattelisen amatse Istanbulun taarihin yöremek aineanda Istanbulun ruhsalle anlamak yöremek. Matkamme on tavallinen turistimatka, Normaal turist jotsu. mutta olemme erityisesti kiinnostuneet islamin kirkollisesta ja uskonnollisesta menneisyydestä ja tilanteesta. Ama özellikle islamietten merakleis ve islamietten simdiki turmunun taarihini ei pilki almaya keltki. Ajatuksemme, kun pyysimme tätä vierailua, oli se, että jos te voisitte kertoa meille tämän instituutin työstä ja jos meillä sen jälkeen olisi tilaisuus esittää kysymyksiä islamiin liittyen. Pisim peklentymiskielin puu toplantömysitsin pekisis russisin instituutinysy vakvinnysy tannetapilyyssinis siis tannetapilyyssinis ve sora imkan varsa pekipis islamiet leikille sorular sisäsuna piliistä siis se vaklara piliistä. Evet, bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Mä kiitän paljon. Önce size, sonra gelen bu heyete. Ja koko ryhmää. Kur'an'ın 49. suresinde Koranin 49. suurassa Allahü Teala şöyle buyurur. Jumala sanoo, Biz insanları bir erkekle bir dişiden yarattık. me loimme ihmisen mieheksi ja naiseksi. Ve onları milletlere, boylara, kabilelere ayırdık. Ja jaoimme tavallaan kansat eri heimoiksi. Öyle yaptık ki birbirleriyle tanışabilsinler. Ja niin tehtiin, että he voisivat tutustua toisiinsa. İçinizde en değerli olanınız, Allah'a karşı en saygılı olanınızdır. Ja teistä se, joka kunnioittaa Jumalaa eniten, on kaikkein arvokkain. Dolayısıyla burada sizin bulunmanız bu açıdan son derece önemli. Ja tämän vuoksi se, että tulitte tänne, on viimeisen päälle tärkeä asia. Birbirimize tanışmamız Voimme tutustua toisiimme. ve iyi ilişkiler içerisinde bulunmamız için çok önemli. Ja voimme luoda tämmöisen hyvän suhteen. Oradan bir Türkçe Kur'an-ı Kerim verir misin? Bir de Kur'an-ı Kerim'in 2. suresi var. Ja Koranin toisessa suurassa sanotaan, Bana ver. Tamam. O surenin 148. ayetinde Allah şöyle buyurur. 148. jae. Herkesin kendine göre belirlediği bir hedefi vardır. Kaikilla on niin kuin, oma tavoitteensa. Yani burada Yahudiler ve Hristiyanlardan bahsettikten sonra Tässä puhutaan siis juutalaisista ja kristityistä. herkesin kendine göre belirlediği bir hedefi vardır. Kaikille on niin kuin, tai annettu oma päämäärä. Siz iyiliklerde yarışın. Kilpailkaa hyvyydessä. Dolayısıyla yani Allah'ın bize verdiği emir iyiliklerde insanlığın iyiliğine ve faydasına olan şeylerde yarışma. Eli Jumalan meille antava tehtävä on kilpailla, niin kuin hyvänä olla hyvyydessä. Bu açıdan da bu toplantı son derece
Ja mutluluk verici, tästäkin, güzel bir şey oldu. tästäkin näkökulmasta tämä tilaisuus on niin kuin erittäin onnellisuutta luova ja antava. Hem size hem de gelenlere tekrar teşekkür ederim. Ja kiitän teitä kaikkia. Burayı tanıtayım mı? No Pelki Piras bu Ha, tamam. Akvenes ja siis Skandinisten Pelki Passaajapilis. Tabii ben işte bu bir İslami ilimlerde yani üniversiteyi bitirdikten sonra ilk görev yerim İstanbul Müftülüğü oldu. Joo. Hän oli, kun hän lopetti, hän on siis islam oppinut ja kun hän lopetti yliopiston, hän oli Istanbulin müftilikte. Hän siis toimi, mikä se on suomalainen, tämmöisessä islamilaisessa kirkkohiippakunnassa tavallaan, niin kuin sanotaan näin. İşte orada 1976'da siellä 1976 hän aloitti siellä. Orada 21 sene fetva kurulu başkanlığı yaptım. Yani dini sorulara cevap veren kurulun başında bulundum. Ja siellä 21 vuotta hän vastasi. Piraspu myftylük niin oldun annattiormon onu annata pilirin psyko jenipirka. Eikä tämä myfti on siis tämmöinen islamilainen korkea virkamies sanotaan, joka pystyy antamaan niin kuin Koranista tulkintoja, eli fatvoja. Ja eri alueilla on tämmöinen virkamies, joka nyt tällä hetkellä esimerkiksi vastaa näistä alueilla toimivista imaameista. Se on vähän niin kuin sen alueen piispa, voidaan sanoa. Ja hän toimi tämmöisessä, mikähän mä keksin se sana oikein, kun ei se oikein hiippakunta, kun täällä ei ole piispoja, mutta tämmöinen islamilaisen alueen johdossa, tai tämän Istanbulin alueen johdossa 20 vuotta semmoisessa komitean johtajana, joka antaa näitä islamilaisia fatvoja. Eli että mikä on oikein, mikä on väärin, miten pitää toimia. Buyurunuz. 1997'de İstanbul Üniversitesi'nde profesörlüğe başladım. Ja 1997 hän aloitti professorina toimimisen Istanbulin yliopistossa. Orada İslam hukuku derslerini okudum. Ja İlahiyat hän on siis teologisessa tiedekunnassa islamin lain asiantuntija. İstanbul Müftülüğü'ndeyken Osmanlı mahkemelerinin arşivi var orada. Silloin kun hän toimi tässä Istanbulin uskonnollisena virkamiehenä, niin siellä heidän toimistossaan on Osmanni ajan arkistot. O arşivi de ben yönettim. Hän johti myös tätä arkistoa. O doktoramı orada yaptım mahkemelerin çalışmasıyla. Ja hän teki oman tohtorin väitöskirjansa tähän arkistoon liittyen, sen aikaisen oikeuslaitoksen toimimisesta. Avrupa'dan, Amerika'dan ve dünyanın değişik yerlerinden gelen araştırmacılara da yardımcı oldum. Ja oli myös sitten avuksi Euroopasta ja Amerikasta ja maailman muista kolkista tuleville tutkijoille. Şimdi tabii problemler, yani fetva işiyle meşgul olunca insanlar problemlerini size getiriyor. Ja kun hän oli vastuussa näistä fetvojen antamisesta, niin hän usein kohtasi erilaisia ihmisten ongelmia. Problemlere bir geleneksel çözüm arama usulü var. Ja hänen tehtävänsä oli sitten tästä islamin perinteestä etsiä ratkaisuja näihin ihmisen ongelmiin. Bir de Kur'an'da belirtilen şekilde bir çözüm yolu var. Ja sitten Koranista etsiä näitä vastauksia. Biz bu kadar uzun yıllar boyunca 1983'ten başlayıp bugüne kadar devam eden ilmi toplantılar yaparak problemlere çözümler aradık. Ja sitten vuodesta 1983 ne on tehnyt tämmöisiä teologisia kokouksia, tai hän on ollut semmoisessa mukana, jossa näihin erilaisiin elämän ongelmiin on etsitty ratkaisuja Koranin ja islamin perinteen pohjalta. Şimdi burada bir çeşit şeye benzer, Martin Luther'e benzer bir durum ortaya çıktı. Ja tätä tehdessä hän huomasi, että se heidän tilanteensa tulee hyvin lähelle sitä tilannetta, jossa Martti Luther oli aikana. Ve şunu ortaya koyduk.
Kur'an'da anlatılanlarla Müslümanların yaptıkları arasında büyük bir fark var. He huomasivat, että Koranin opetuksen ja sen muslimien Koranin selityksen ja tekojen välillä on suuri ero. Ve bunu ortaya koyunca farklı bir çizgi belirdi. Ja sitten kun he huomasivat tämän, niin sitten he alkoi tavallaan siitä tämä uusi linja. O fark bugün bizim bu vakfımızın farkı haline dönüştü. Ja se on tämän säätiön syntymisen syy. Şimdi bizim bu vakıfta dini problemler çözümlenirken Allah'ın iki türlü ayetinden yararlanır. Ja kun tässä säätiössä nyt ratkaistaan näitä uskonnollisia ongelmia, niin niissä otetaan huomioon Jumalan kahdenlaiset antamat jakeet. Birisi Allah'ın yarattığı ayetler ki tüm varlıklar, ne kadar varlık varsa insan, hayvan, tabiat, taş, gök, yer, onlardan yararlanılır. Buna Allah'ın yarattığı ayetler denir. Joo, ja on sitten semmoisia jakeita, jotka koskee kaikkia luotuja ihmisiä, eläimiä ja muita. Ja nämä on niin kuin Jumalan luotuja jakeita. Biliyorsunuz bütün bilim bunlardan oluşur. Ja koko tiede lopulta lähtee näistä jakeista liikkeelle. Bir de Allah'ın indirdiği ayetler de o da Kur'an'da olan ayetlerdir. Ja sitten on toiset niin kuin jakeet, jotka on tässä Koranissa olevia jakeita, jotka on Jumala ilmoituksella laskenut tänne näin. 30. surenin 30. ayetinde Allah dini şöyle tanımlıyor. 30. suuran 30. jakeesta Jumala sanoo näin. Diyor ki yüzünü dosdoğru bu dine dön. Allah'ın yaratma kanunu. Että kun käännät katseesi tähän uskontoon, Allah'ın Yaratma kanunu, yani doğa kanunları. Kun katsot tätä uskontoa, niin näet myös Jumalan luonnollisen lain. Doğa kanunlarına yani. Doğru din bu dindir diyor. Ja sanoi, insanları ona göre yaratmıştır. Ja Jumala sanoi, että hän on luonut ihmiset tätä uskontoa varten ja tätä uskontoa katsemalla. Tämä uskonto sopii myös tähän luonnolliseen lakiin. Doğru din bu dindir. Tämä uskonto on se oikea uskonto. Ama insanların çoğu bunu bilmiyor. Mutta monet ihmiset eivät tätä tiedä. İşte bizim bu vakfı farklılaştıran bu. Yani şöyle ifade ediyoruz. Allah'ın indirdiği ayetler Kur'an'la, yarattığı ayetler varlıklar alemi, ikisini birleştirerek dini problemlere çözümler arıyor. Eikä tämän säätiön tavallaan tämä ominaisuus, oma peräisyys tulee siitä, että ne yhdistää nämä Jumalan Koranissa ilmoittamat jakeet. Ja sitten hän varmaan tarkoittaa tämmöistä luonnollista lakia, jotka liittyy tähän elämään liittyviä sääntöjä ja muita. Ja nämä kaksi, tämä luonnollisen lain ja tämän Koranin lain yhdistäminen antaa oikean tulkinnan, oikean kuvan islamista. Şimdi biz bir açıdan şeye benziyoruz, yani Luther'e benziyoruz. Tästä näkökulmasta me muistutetaan vähän Lutheria. Çünkü geleneğe karşı çıkmak kolay bir şey değildir. Koska semmoista vanhaa perinnettä vastaan nouseminen ei ole helppo asia. Bir anda herkesi karşınızda buluyorsunuz. Ja silloin kaikki on teitä vastaan. Ama yani Luther gibi bizi şatosuna alan bir Fredrik yok yani. Mutta heillä jos oikein mielestä ei ole tavallaan semmoista tahoa, joka heidät niin kuin laittaisi kirkon kiroukseen. Dolayısıyla ilkelerde herhangi bir taviz vermeden, yani ilkelerde hiçbir değişiklik yapmadan yürümeye devam ediyoruz. Ja sen takia he voi jatkaa tätä työtään pysyen näille periaatteilleen uskollisena. Yani hiç kimsenin kutsallığı yoktur. Kellään ei ole pyhyyttä. Öyle dine girmek insanların kişisel kararıyla olur. Vaftiz gibi bir şey söz konusu değildir. Niin, että uskoon tuleminen on tavallaan ihmisen oma päätös. Ei ole kysymys semmoisesta kasteen kaltaisesta asiasta. Günahları sadece Allah bağışlar. Vain Jumala voi antaa anteeksi synnit. Tai antaa anteeksi synnit. Ve kişiye çalıştığının karşılığından başka bir şey de yoktur. Ja
se, mitä ihminen tekee, niin hän saa siitä palkkansa. Yani Pahassa ja hyvässä. kadercilik dediğimiz şey, kader Kur'an'da ölçü olarak adlandırılır. Ölçü. Niin, kohtalo on islamissa siis semmoinen tärkeä termi. Hän sanoi, että kohtalo ei Koranissa, kohtalo Koranissa tarkoittaa pikemminkin sellaista mittaa. O ölçülere uyan, yani evrensel standartlar diyelim, ona uyan kişiler kadere uymuş olur. Ja tämä mitta tarkoittaa tämmöiset niin kuin luonnolliseen elämään liittyvät standardit ja kriteerit. Ja joka elää tavallaan tätä elämää näiden luonnollisten standardeja ja kriteerien puitteissa, elää kohtaloaan todeksi. Bunu belki bu kader kavramı biraz açıklamam lazım. Eikä toinen Sizin ona evet aina size tercüme ediyorum ama bazı onların bilmediği kavramlar var. Biliyorum, ondan dolayı bundan Ja kader on siis islamissa semmoinen käsite, joka tavallaan tarkoittaa, kun väärin ymmärretään, niin se semmoista kohtalouskoa, että Jumala on kaiken maan säätänyt näin ja mun elämässä täytyy mennä kaikki tällä tavalla, että mä en voi sille asialle mitään. Ja hänen näkemyksensä, että ei, että se on vaan tämä luonnonlaki, on tämä kohtalo, ja ihminen päättää tämän luonnonlain puitteissa, miten hän elämässä elää. Purus. Evet. Hiç kimse, yani herkes yalnız Allah'a kul olur. Kaikki ovat vain yksin Jumalan palvelijoita. Din adamlarının görevi insanlara doğruyu göstermek. Ja niin kuin uskonnon opettajan tai hiç kimse için yani kimse kimsenin günahını bağışlatamaz. Uskonnon opettajan tehtävä on vaan näyttää tätä oikeaa tietä. Kukaan ei voi antaa toiselle syntejä anteeksi. Hiç kimse ahirette kimseyi kurtaramaz. Ja kukaan toinen ei voi tuomiopäivänä pelastaa toista. Evet. Böyle bir giriş yapmış olalım. No niin, tämä oli tämmöinen johdanto. Teşekkürler. Så okej, annat spände aslında ilk defa duydum bu nasıl geldiniz? Så okej. Abdülaziz Bayındır. Hänen nimensä. Abdülaziz Bayındır. Abdülaziz Bayındır. Evet. Şimdi daha devam etmek isterseniz ya da sorular sorabilir miyiz? Nousiko tähän saakka puhutusta kysymyksiä? Tai mitä muuta kysymyksiä? Purr. Puhu siihen mikki. Anteeksi antamuksesta haluaisin lisää tietää, mitä se tarkoittaa teille. Miten sitä pyydetään ja keneltä? Islami, että paaslanma kavran varma. Piri affete kimden istiyoruz ve kim affedebilir. Tabii eğer bir insan bir başka insana karşı kötü davranışta bulunmuşsa, ben size kötülük yaptıysam siz affedersiniz. Jos hän tekee mulle pahuutta, niin silloin minä olen se, joka antaa hänelle anteeksi. Ama Allah'a karşı kötülük yaptıysam, yani günah işlediysem sadece Allah affeder. Mutta jos Jumalaa vastaan tehdään rikkomuksia, niin silloin Jumala antaa anteeksi. Başka hiç kimse affedemez. Kukaan muu ei voi antaa niitä syntejä anteeksi. Hocalar sadece onlara nasıl Allah'tan af dileyeceklerini öğretir. Ja hotsa on oikeastaan tärkeä käsite, mikä voitte ihan oppia. Se on nämä kaikki imaamit, uskonnon opettajat, tämmöiset hengelliset johtajat, niistä sanotaan hotsa yleensä. Ja hotsan tehtävä on vaan ohjata tietä ja näyttää tietä sille, että mistä sitä anteeksiantoa saa ja miten. Onko muita kysymyksiä? Yani günah çıkarma diye bir şey yok. Eikä heillä ei ole tämmöistä rippiä tai synnin päästöä. Jos mä kysyn tässä välissä, jos ei dielim ilk finns olarak eikä mä kysyn semmoisen kysymyksen, että mitenkä sitten imaamin tehtävä seurakunnassa, jos siellä joku ihminen elää julkisynnissä, niin onko imaami jollain tavalla vastuussa niin kuin varoittaa häntä tai ohjata häntä oikealle tielle?
Se dielim siis sematen svaria. Pir musliman kardesoda se herkes piljor oso kynahtajasior dielim. Ama namassa katelior hersaman pytyn kerken seiler japior. Ama herkes itsin pelli o kendi hajattenta se toru japmajan piri. Imanen meidän hotsanen pir körevi varmi pukonuda. Onu hotsa tiedot benim sorunum de ilmi diyor ya da ne yapıyor. Şimdi insanların gerçekten imanı olup olmadığını sadece Allah bilir. Eikä vain yksi Jumala tietää, onko ihminen uskossa tai ei. Çünkü iman kalpten kabul etmektir. Koska usko on sydämen niin kuin, vahvistus tai sydämen hyväksymää. Kalpten kabul edip etmediğinde Allah'tan başkası bilmez. Ja sitä, mitä siellä sydämessä on, ei kukaan muu kuin Jumala voi tietää. Ben Müslümanım diyen herkesi Müslüman kabul ederiz. Kaikki, jotka sanoo, että minä olen muslimi, niin minä hyväksyn hänen, että hän on muslimi. Çünkü hiç kimsenin kalbini bilemeyiz. Koska minä en voi tietää kenenkään sydäntä. Onun davranışlarında yanlışları varsa deriz ki Allah'tan bağışlanma iste. Ja jos minä näen, että toisella on jotain niin kuin, vääriä tai syntejä, niin minä sanon, että hänen pitää pyytää niitä anteeksi Jumalalta. Allah işlenen bir iyiliğe 10 sevap verir. Allah. Yani bir insan bir iyilik yaparsa, bir güzellik yaparsa 10 tane sevap alır. Elikkä sevap on semmoinen sevap. Elikkä sevap-termi on tärkeä termi. Ehkä se on tavallaan eräänlainen niin kuin Jumalalta saatu piste. Tämmöinen, niin kuin, että kerät, jos sä teet hyvyyttä, niin saat sitä 10 tämmöistä hyvyyspistettä. İşlenen bir günah karşılıkta bir günah yazar. Mutta jos sä teet yhden hyvyyden, saat 10 pistettä, mutta jos teet yhden pahuuden, niin siitä tulee 1 virhepiste. Sevap. Bir insan bir iyilik yapsa, 10 tane de kötülük yapsa, o zaman günahıyla sevabı eşit olur. Eli jos ihminen tekee yhden hyvän teon, niin siihen määrään voi tehdä 10 pahaa tekoa. Ama tabii bu Allah'a karşı olan kötülük, insanlara karşı olan kötülük değil, insanlardan özür dilemek. Niin, mutta tässä puhutaan vaan nyt Jumalaan vastaan tehdystä synnistä. Sitten jos tehdään ihmistä vastaan syntiä, niin silloin anteeksiantamus on saatava siltä ihmiseltä. Mesela bir insana karşı kötülük yaparsa bir kişi, mesela geldi, benim bardağımı kırdı adam, aldı, vurdu yere kırdı bu bardağı. Jos mies tulisi ja ottaisi hänen mukissaan ja rikkoisi sen. Hem bu bardağı bana vermesi gerekir, bir bardak parası daha vermesi lazım. Ja silloin hänen pitäisi antaa hänelle tuo lasi ja antaa myös sen lasin arvon verran rahaa. Çünkü bu bir bardağı bana verdiği zaman bardağımı iade etmiş oluyor. Jos se mies antaa vaan lasin, niin silloin hän on saanut takaisin sen, minkä hän on ottanut. İkinci bardak da onun cezası. Ja se toinen lasi, minkä hän joutuu maksamaan, on sitten se hänen rangaistuksensa. Şeyde de tabii bir insan günahlı olarak ölürse, jos joku kuolee syntisenä, eğer müminse, yani müşrik değilse, bir müşriklik en büyük günah müşrik olmaktır. Müşrik anlama. Müşrik şey demek, yani Allah'ı ikinci sıraya koymak demek. Evet. Elikkä ama şimdi bunu belirtiniz künahle dediniz ama müşrik tabii ki künahle. Önce müşriği daha sonra tamam, okey, tamam. Eikä nyt onu daha sonra anlatalım. Bir insan inançlı olarak ölmüşse, elikkä jos se inancı anlatmıyorum. Daha sonra. Okei. No niin, nyt mennäänkin toisessa järjestyksessä, missä näet. Okei, eli jos joku kuolee uskovaisena, günahı sevabından azsa, ja jos hänellä on vähemmän syntiä kuin näitä sevapeja, ya da eşitse, tai jos ne pisteet on tasan, doğru cennete gider. Silloin hän menee suoraan taivaaseen. Ama günahı daha fazlaysa, mutta jos on enemmän syntiä, o zaman cehenneme gider. Silloin hän menee helvettiin. Cezasını çeker. Hän saa rangaistuksensa. Ve çıkar tekrar cennete ja gider. sitten hän pääsee taivaaseen. Cennetteki yakınlarının yanına yerleştirilir. Ja sitten pääsee sinne, missä muutkin pyhät uskovaiset on.
Ama Allah'a inanmadan yani ölürse, mutta jos joku kuolee epäuskossa, o zaman cehennemden hiç çıkmaz. Hän ei ikinä pääse pois helvetistä. Şimdi tabii Allah'a inanma konusu bir kere bütün insanlarda yani Kur'an-ı Kerim şunu kabul eder. Bütün insanlar Allah'a inanır. Korani sanoo, että kaikki ihmiset uskovat Jumalaan. Nasıl inanır? Miten he uskovat? Herkes çevresindeki tabiatı, yani Allah'ın yarattığı şeyleri görerek yaratıcıya ulaşır ve yaratıcının bir tek olduğu kanaatine varır. Kaikki ympäristöönsä katsoessaan, luonnon nähdessään näkevät, että se on todiste Jumalan olemassaolosta. Eğer bu insanların başka bilgisi yoksa, kendilerine Allah'ın bir elçisinin emri ulaşmamışsa, jos tällä ihmisellä ei ole mitään muuta tietoa, eli hän ei ole saanut tietoa Jumalan ilmoituksesta. Bu insanlar dürüst kişilerse, doğru yapmışlarsa cennete giderler. Jos hän on elänyt hyvän elämän, siis semmoinen ihminen, joka ei ole saanut tätä Koranin ilmoitusta, niin hän pääsee taivaaseen. Ama eğer diyelim ki Kur'an'ı gidip ona anlattık. Mutta jos tämä ihminen on kuullut Koranin ilmoituksen, kendi diliyle Kur'an'ı anladı, ja hän on omalla kielellään ymmärtänyt Koranin viestin, ve bunun Allah'ın kitabı olduğunu kavradı, ja hän on ymmärtänyt, että tämä on Jumalan kirja, o zaman buna göre davranması gerekir. Silloin hänen täytyy toimia Koranin mukaisesti. O zaman ona göre davranmamasının cezasını ahirette görür. Ja silloin jos hän ei toimi, niin kuin Korani kehottaa, niin silloin hän tuomiopäivänä tulee saamaan siitä rangaistuksensa. Şimdi biz de mesela İsa'ya Müslümanlar olarak her Müslümanın İsa'ya inanma zorunluluğu var. Kaikkien muslimien täytyy uskoa Jeesukseen. Mesela İsa'ya inanmayan bir kimse Müslüman olamaz. Joka ei usko Jeesukseen, ei voi olla muslimi. Evet. Ama İsa'yı Allah'ın oğlu olarak kabul etmeyiz. Mutta me emme voi hyväksyä sitä, että Jeesus on Jumalan poika. İsa'yı Allah'ın çok değerli bir elçisi kabul ederiz. Me näemme Jeesuksen Jumalan arvokkaana niin kuin viestin tuojana. Allah ona İncil'i vermiştir. Ja Jumala antoi hänelle evankeliumin. İsa Bakire Meryem'den doğmuştur. Jeesus syntyi neitsyt Marjasta. Evet. Ve İsa ölmüştür. Tekrar gelmeyecektir. Jeesus kuoli, mutta ei tule takaisin. Kelmeyetse. Tekrar gelmeyecektir. Mutta hän kuoli, mutta ei tule takaisin. İnsanlar onu tanrılaştırmışlardır. Ja ihmiset on hänet tehnyt tämmöiseksi jumalaksi. İsa ne Allah'ın oğludur ne de tanrıdır. Hän ei ole Jumalan poika eikä Jumala. Allah'ın çok değerli bir elçisidir. Hän on arvokas Jumalan viestin tuoja. Evet. Şimdi bizde kiliseden temel farklarımız şunlardır bizim. Jos verrataan meidän uskon ja kirkon uskon eroa, niin se on... Bizde cami bir kilise gibi değildir. Toi moskeja ei ole niin kuin kirkko. Yani Allah ile insanların arasına giremez. Ei kukaan niin kuin, ei voi mennä Jumalan ja ihmisen väliin, niin kuin ilmeisesti kirkko menee. Yani bir insan doğrudan Allah'a kulluk eder. Ihminen palvelee suoraan Jumalaa. Yani hiç kimse kimsenin aracılığıyla aklanmaz. Kukaan ei tule vanhurskaaksi jonkun toisen kautta. Evet. Tamam tabii. Tämä, no kysy se suomeksi. Şey alın. Siihen mikrofoniin. Mikrofon alın.
Olisin kiinnostunut tietää, että minkälainen on lapsen asema islamissa. Eli onko olemassa joku tietty ikä, jonka ikäisenä lapsi on täydessä vastuussa Jumalan edessä, ja sitten niin kuin mitä tapahtuu ennen sitä? Että onko siinä tapauksessa kuitenkin vanhemmat jollakin lailla vähän niin kuin välimiehiä? Se on sosuklaren turmun asul, sosupirjasta, islamieteköre sorumlu, olma ja passli ormu, japtiklarendan, ve jastan önse, kim sorumlu, on anne papalarmut sorumlu ja da sorumlu olan var mı? Çocuklar erginlik çağına girmeden, yani kızsa işte adet görmeye başlamadan, erkekse işte tam vücut gelişmesini tamamlamadan ölürse sorumlu değil. Eli jos ennen teini-ikää lapsi ei ole vastuussa. Ja teini-ikä alkaa naisilla kuukautisesta ja miehillä jotenkin ruumiin kehittymisestä tiettyyn pisteeseen. Ja sitä ennen ei ole vastuussa. Yani onların herhangi bir sorumluluğu yok. Öldükten sonra onlar cennete giderler. Ve diğer cennetliklerin, yani annesi babası da cennete gitmişse onlarla beraber olurlar. Yoksa diğer cennetliklerin yanında böyle bunları sever, çocuk gibi. Eli he pääsevät ennen tätä taivaaseen, ja jos ne vanhemmat on siellä, niin ne kohtaavat vanhemmat siellä. Jos vanhemmat ei ole siellä, niin sitten ne muut uskovaiset pitää niitä omina lapsinaan. Meillä luterilaisilla tämä uskon ja hyvien töiden suhde menee sillä tavalla, että ajatellaan kristinuskossa, että se peruskäsky on 10 käskyä ja lyhennettynä ne on, että rakasta Jumalaasi yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Mutta Luther tulkitsi tämän sillä tavalla, mä vasta käännän tähän saakka. Vis ristianollark, lyterian ristianollark, på imanen ve eilemnidiorsunus, i aptiklaren iliskisi. Evet, pöyledir, se pisekö på on emir, önemli, vepu on emirassında, iki emire, ösetlenior, vepu ikiemir härseiden on se allaha sevetseksenis, ve komsunu kendin kipi sevetseksenis. Niin Luther tulkitsi tämän sillä tavalla, että se mitä Jumala meitä käskee ja mitä meidän tulee tehdä, niin me voidaan Jumalaa uskoa. Ja kun me uskotaan Jumalaa, niin silloin me rakastetaan lähimmäistä. Eli loppujen lopuksi tämä meidän hyvät työt, niitä ei voi osoittaa Jumalalle, vaan lähimmäisille. Pis inanioruskin pis allaha inandömes itsin i isleri apiorus. Osaman hitspil saman öyle turumkeli jorki pispu i isleri missi allaha sunmus oli jorus. Se on kun i isleri miss allahan piste japtö piste etkiledi onun issitir. Ja siksi viimeisellä tuomiolla meitä ei tuomita sen mukaan mitä me ollaan tehty Jumalalle, vaan mitä me ollaan tehty kaikkein heikoimmille lähimmäisillemme. Onun itsin jarkikynynde pisse kun allaha i islärimisi sunamaiski on lara köre pisse mahkumiet olmajatsak. Ama karteslärimisi japtekki on lara allahan japtö isi. Sen takia niin kuin tavallaan niitä pisteitä ei saada suhteessa sitä, mitä tehdään Jumalalle. Kun piste on itsin pöydä sevap-systeemi jok. Kaikki mitataan sen mukaan, kuinka me toimitaan suhteessa lähimmäiseen. Amma ynemni ollaan se komsularmisla nasiliasiors. Oliko susi joku kysymys? No.
Bakalım nasıl bunu düşünüyorsunuz? Evet, göreceksiniz. Şimdi tabii biz biliyoruz ki Luteryenlerde müthiş bir kadercilik var. Kader inancı var. Kaderin. He tietävät, että luterilaisuudessa on vahva tämmöinen kohtalousko. Yani bildiğim yanlışsa siz düzeltin, ben öyle biliyorum. Luteryenler kişinin kendi gayretiyle değil, Allah'ın seçmesiyle kurtulacağına inanıyor. Korjatkaa, jos olen väärässä, mutta luterilaiset uskoo niin, että Jumalan valinnalla pelastutaan. Eikä Soralömmö, Doru, ajateletko, että on ehkä mikä on valinnan osuus meidän pelastuksessa? Haluaako joku vastata? No, mun mielestä se ei ole luterilainen, vaan se on reformoitu oppi. Puhutaan kalvinism teki öretti. Lutherin öretti piras varkle. Kalvinism tepu iki setsin var. Alla kalvinism te se reform öretti sinne. Sen te kimlerkidior setsimis. Sen me kimlerkidior setsimis. Luther dior alla insalar setsimis. Ama saada se pirtarafa setsimis. Ama pissonu pilmiorus, pardon. Setsilen pu kynahöndan nefret eden ve töypeet mek isteen saif insanlaritsin önemlipir allahen vaate. Ama Luterien lär hitspir saman diemeski pensetsildi. Ben cenneteye gidiyorum. Bu bizim inanımızda değil. Tabii kimin seçildiğini evet. O kişi bilmeyebilir de yalnız ben yani bu bilgim yanlış mı? Evet, Kalvinizmde kader çok daha katı. Onu biliyorum. Niin voi olla, että olen ymmärtänyt väärin, mutta kalvinismissa on tämä niin tämä kohtalausko vahvempi. Yani insanı bir eşya gibi kabul ediyor böyle bir. Evet, daha katı tie piliris. Çok katı. Evet. Ama peki kaderkelimenin kuulemassa orada tam dorudeil. Piras tapi penim de problem var sydäkin puu sisin anlattiklarnissa finnilleri anlatteemda pen kelimelle hangikelime kuulan jornus kun finse döle pir kelime jok. Ama tapi kader die piliris ama pen kader ne demek ve pu setsim ne demek piliorum ve ben se tam esitteil. Ama kader kelime kuulana piliris. Önemli de ya evet. Biz kendimizi ifade edeceğiz, siz de kendinizi. Evet, evet. Şimdi ama yani Tanrı'nın seçmesiyle insan kurtuluşa eriyor, değil mi? Öyle bir inanç var. Onko semmoinen usko, että tämä Jumalan valinta pelastaa ihmisen? Jos mä voin vastata. Bizim inanımıza göre İsa yani Messi. Tanrı beni seçmiş mi seçmemiş mi onu bilmeyebilirim. Evet, evet. Ama kurtuluş Tanrı'nın evet. seçmesiyle. Se kutsakitap diyor se iman eden vaftisolan kurtulacak. Bu ikisi ei ole. Sormasi kerken se. Mä sanoin, että raamatuopettaja, että joka uskoo ja kastaa, se pelastuu. Pu iman naselkelior on sormamassa laasemosamat vaftispellipirse. Ama iman naselkelior. Luteriennikte, jos eli puöreti var. Mä kysyn, miten usko tulee. Ja edes luterilaisuudessa on tämä opetus. Pu iman Allahen sösyille, Allahen kelamlat kelior. Kutsaruh pu kelamda. Pu kelam pisse vaas edildiinde tujurlunda. Pisse pu imane pir armanolarak verjor. Ve närde pu kelam tujurliorsa iman dou ja pilir. Ama kelam joksa imanda olmassa. Assenta sissin piras annatten skipi. Sis sora pilirmi pu siis tähän asari se kelenee paalasinis. Teilmi. Mä pu annatten. Sadece Kur'an'a bağlıyız. Evet. Ama bu geleneklerden hiçbirine no pelkki paskapir saman punukonussa. No mä siis selitin, että me ajatellaan, tai luterilaisuudessa on tämä ajatus, että usko tulee sanasta, usko tulee kuulemisesta sanasta ja Pyhä Henki on sitoutunut sanaan ja sen sanan kautta usko annetaan ihmiselle lahjaksi ja siellä missä ei ole Jumalan sanaa, siellä ei ole uskoa. Eşari geleneği size çok benzer yani. Evet. Ama biz onu kabul etmiyoruz. Evet, pelkki sorra, çok meräkettin pääse sorrolarin keldi amasim pelkki pukun uikun teil paska saman onların konusana. Şimdi mesela sizde vaftiz var. Vaftizde eğer kilise kabul ederse bir insan Hristiyan olur. Ama biz bunu asla kabul edemeyiz. Teillä on tämä kaste ja eli kun kirkko
hyväksyä, että joku ihminen kastetaan, hänestä tulee kristitty. Meillä ei ole tämmöistä. Mä voisin sanoa jotakin. Jussi P. Jos ajattelemme maailman miljardia kristittyjä, niin eri kirkoissa on ehkä vähän eri painotus siinä uskon varmuudessa tai pelastusvarmuudessa. På pytyn ristian tynya edusyn jorsak, på imanen eminli, imanda nekadar emin olapiliiriski piras farkle tysyntseler farkle tysyntse deilama farkle sekilde annastelior. On totta, että evankeliumissa sanotaan, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastaa. Se kelam diorki iman eden vaftisolan kurtulatsak. Eri kirkot painottavat pelastusvarmuutta vähän eri tavalla. Ama paase kiliseller pu iman neden demektiini piras farklösekilde altsisiolarpun. Sanon tämän ehkä vähän humoristisesti nyt, mutta luterilaisena kristittynä on luotettava Jumalan armoon ja pelastustahtoon. Punu piras, sanonko mä luuleeko se humori? Eikö mä sanon tämän vähän niin kuin... Joo, sano vaan loppuun, niin mä käännän sitä koko ajan. Joo, luterilaisen kristityn on tietenkin luotettava Jumalan armoon, mutta olen itse ymmärtänyt oman kirkkokuntani näkemyksen niin, että olisi kaunista, jos luterilainen ei olisi siitä ihan liian varma. Että nöyryys säilyy, että Jumala pelastaa, eikä kukaan toinen. Sakaseklinde diorum dedi sei Lyterien lerpu kendi kurtulusundan ve Allahan merhabendiden vasen sok eminler. Ama paasen asında keskiokadar emin olmasaydılar daha iyi olabilir. Şimdi bakın Allah 28. surenin 56. ayetinde. Eikä 25. 28, 56. Ei kun 28, 56. 28 suura 56 onun için dedim baksınlar diye burada isterlerse İngilizce var verebilirim ya da şu Almancasından. Belki Jussi P. Puhutaan Englannilla. İki tane İngilizce var. Täällä on vielä englannilla. Arzu edenlere verebilirim bakmaları için. Almanca da var. 28. You cannot give guidance to whom you please, but Allah gives guidance to whom he pleases. And he best knows those who deserve guidance. Tamam. Bak diyor ki sen bu Muhammed peygambere hitap ediyor. Eikä tässä oli, mikä sitä nyt suomentaisi? Ja voi suomentaa. No suomennapa. Että kuulosti aika luterilaiselta suuran kohdalta. Finns jollain herkäs inglissä. Eli et voi antaa neuvoa kenelle haluat, mutta Allah antaa neuvon, kenelle hän tahtoo. Ja hän tietää parhaiten ne, jotka ansaitsevat neuvon tai opastuksen. Tämä vapaa käännös. Yani sen yani bizde peygamber de kimseyi dine kabul edemez. Peygamber. Yani Muhammed peygamber de kimseyi sen Müslüman oldun diyemez. Eikä kukaan ei voinut niinku Muhammedillakaan sanoa, että sinä olet muslimi. O kendisi kabul edecek içten. Hän itse ottaa islamin vastaan. O zaman ben Müslüman oldum derse kendisi tamam der. Ne yapması gerektiğini anlatır. Ja jos joku sanoo, että minä olen muslimi, niin sitten hän osaa kertoa, että mitä hänen pitää tehdä. Çünkü Allah bu ayette diyor ki kimin gerçekten yola geldiğini yani içinden inandığını Allah bilir. Sen tahmin edersin sadece. Se vain Jumala tietää, että kuka todella uskoo. Sinä voit vain arvailla. Tamam. Evet. Kiinnosti se pisteiden lasku. Kuka ne pisteet viime kädessä laskee, ne hyvät teot ja pahat teot ja sen Sevaplardan puhuassanta hanemme peti perim annem, pupenin papam. Tynkeltiller pirkaskin puhuta. Annemin me rakettiin se pu sevap-systeemi, pu sevaplar kimsaiyor ve kimpiliyor. Allah her insanın yanında melekleri görevlendirir. Eikä jokaisen ihmisen lähellä on enkelit. Ve
Onun ayetini ben söyleyeyim size. Mä voin teille sanoa sen Koranin jakeen. Oliko se englanniksi? Se oli. Joo. Şuradan alayım. 50. surede On 18. ayet. 50. sure 50 18. 50 on sekis 18. Sitten enkeleistä. Joo, eli suura 50 jae 18. Mä luen tän ensin englanniksi. Ja English olla koko ajan suora täpsymedior. Toihan se täytyy olla, se on 50-18. Joo, siis elli on sekis. Niin. Joo. Each word he utters will be noted down by a vigilant guardian. Eli jokainen sana, minkä hän sanoo, tullaan noted down, eli kirjoittamaan ylös. Kirjoittamaan muistiin niin kuin vartija enkelin toimesta ilmeisesti. Joo. Bunu ben size vereyim. Evet, bu da aslında çok iyi. Evet, bu İngilizce çok iyi. Bir de şeye bakalım. 82. surenin 10. ayetten sonuna kadar okuyalım. 82 10. 82. 82 suura. Mä lähetän sen suura. On ikin se ayetten. Ondan pasleer. Indeed there are guardians watching over you, eli todella siellä on näitä vartioita, enkeleitä katsomassa sinua. Honorable recorders, kunnioitettavat muistiinkirjaajat. They know all that you do. He tietävät kaiken, minkä sinä teet. As for the righteous, they will be in bliss. As for the righteous, they will be in, mitä se on in bliss? Bliss. He ovat vanhurskaita teoissaan tai siinä, mitä ne tekee. And the wicked will be in the blazing fire. Ja ne niin laitetaan nämä pahat leimuavan tuleen. Ja ne tulevat palaamaan tuomiopäivänä. And they will not be able to absent from it, eikä sitä voi välttää. And what will convey to you what the day of judgment is, ja mikä kohtaa sinua tuomiopäivänä. Again, what will convey to you what the day of judgment, mikä kohtaa sinua tuomiopäivänä. It is a day when no one will have the power to do anything for another. Se on päivä, jona kellään ei ole mahdollista tehdä mitään toisen hyväksi. The judgment on that day will wholly belongs to Allah. Fully belongs to Allah. Eikä tuomio kuuluu täysin Jumalalle. Evet, yani orada bak kim bir günah işlerse hemen yanında onu yazan melekler. Eikä kun joku tekee syntiä, niin hänen lähellä on heti enkelit, jotka kirjoittavat sen ylös. Se on pasen merakkediorum på ateliosnus på Disney-filmler varja seirettinismi atsepa. Orda suku ristianniktan pöydäpirsee kelmior. Ama på paset sosuklaren siski-filmler de var. İslamiyet'te mi geliyor acaba? Yok bak şimdi bizde din, yani İslam'da din şeyden beri, Adem'den beri değişmez, aynıdır. Evet, aynı düşünce var. Hristiyanlık da aynıdır, Yahudilik de aynıdır, hepsi de aynıdır. Biz öyle inanırız. Koska usein mä kysyn, että tuleeko se islamista, kun noissa akuankoissa muissa aina on paha ja hyvä niin kuin molemmilla puolilla, että onko se sanoa, että ei se islamista tule, vaan se on ollut alusta perin säädetty niin. Eikö islamissa olekaan armoa? Se soru islami, että lytuf nedir, ne demek. Şimdi bir de isterseniz şunu yapayım da 17. surenin vielä tähän liittyen 17 suura. 13'ten itibaren okuyorum. 13 14. 13 14. The deed of each man. 14 15. 13 14 15. The deed of each on jedi on yksi. No niin, lue vaan. The deed of each man we have bound about his neck,
And we will bring forth to him on the day of resurrection a book which he will find wide open. Read your book, today you yourself suffice as a witness against yourself. Eli jokaisen ihmisen teot olemme kietoneet hänen kaulansa ympärille. Ja ylösnousemuksen päivänä me tuomme esiin kirjan, jonka hän tulee, siis tämä ihminen tulee näkemään avattuna. Ja sanomme, lue kirjaasi. Tänään sinä itse joudut toimimaan niin kuin todistajana itseäsi vastaan. No, siinä on vaan lainausmerkit. Voidaan kohta kysyä sitä erikseen. Evet. Ja, siz lütuftan neyi anlıyorsunuz? Neye siz lütuf diyorsunuz? Mikä? Even. Sanotaan even. Evet, joo, kyllä. Otetaanko tämä armo-asia ensin? Eli hän kysyy, että mitä te ymmärrätte armolla? Mitä tarkoittaa armo? Ansaitsematon rakkaus sinun osaksesi. Evet. Se Jesus ansaitsematon. Kasanmadön. Evet. Armaan verilen sevki senin itse. Armaan olla verilen sevki senin itse. Sinua rakastetaan, vaikka et ole sen arvoinen. Sen derli de ilsin ama Allah seni seviyor. Biz ne değiliz? Ha, değerli değilsin, evet, ama Allah seni seviyor. Evet. Şimdi ja da pöydät, jos sen derli de ilsen Allah seni herhalde seviyor. Evet. Yani insanların başlangıçta her insan eşit yaratılır. Jumala loi kaikki ihmiset tasa-arvoiseksi. Dolayısıyla eğer iyi insan olursanız Allah sizi sever. Jos sä oot hyvä ihminen, Jumala rakastaa sinua. Ama bir de mesela bir ayette şöyle der Allah. Tässä jakeessa Jumala sanoo näin. Dakika şunu bulayım da. 3. surenin 31. ayeti. 3. suura ja otus piirre 31. jae. Luenko mä? No lue vain. Mä luen ensin englanniksi. Say, if you love Allah, follow me, Allah will love you and forgive your sins, for Allah is forgiving, merciful. Sano, jos rakastat Allahia, seuraa minua, Allah tulee rakastamaan sinua ja antamaan sinulle syntisi anteeksi, koska Allah on anteeksi antavainen, armelias. Oliko siinä niin kuin, että Jumala rakastaa hyviä ihmisiä? Jos sä oot hyvä, Jumala rakastaa. Jos sä rakastat Jumalaa, niin silloin Jumala rakastaa sinua. Sorjor se, saadet se i olanlaremme sevior. Köty olanlaremme sevior. Rakastaako Jumala pahaa ihmistä? Köty soru puo olapilise. Köty olanne Allah sevior. Şimdi kötü olanı şöyle söyleyelim. Allah her insana yaptığı şeyin iyi mi, kötü mü olduğunu kendi vicdanına bildirir. Jumala niin kuin tuo tämän tiedon, onko ihminen paha vai hyvä hänen omaan tuntoonsa. Dolayısıyla bir insan eğer iyi bir şey yaptıysa içinde onun zevkini duyar. Ja silloin kun ihminen tekee hyvää, niin silloin hän myös kokee Jumalan rakkauden sisällään. Kötü bir şey yapmışsa onun da sıkıntısını vicdan azabını. Silloin jos hän tekee pahaa, hänen omatuntonsa kärsii. Allah iyi yapana bu güzel duyguları verir ki iyiliğe devam etsin. Ja Jumala antaa näitä hyviä tunteita sille, joka tekee hyvää, jotta hän jatkaisi sitä hyvän tekemistä. Kötü yapan da içine sıkıntı verir ki tevbe etsin, vazgeçsin. Ja Jumala antaa tälle pahan tekijälle sen pahan tunteen, jotta hän katuisi ja luopuisi pahuudesta. Sonra da bir insan yanlış bir şey yapıyorsa, yanlışta da devam ediyorsa, onun karşısına bir kişiyi veya da birkaç kişiyi çıkarır, onun yanlışlarını söyletir.
Tevbe 115'e açın. 9'a 115. 9.115. Eikä 115 jae. Vema kâne 115. Eli suura 9 jae 115. Allah does not let people go astray after he has given them guidance till he has made clear to them all that they should avoid. Most surely Allah has knowledge of all things. Allah ei salli ihmisten joutua hukkaan. Onhan hän antanut heille ohjeet ja hän on tehnyt selväksi heille kaikille, mitä heidän pitäisi välttää. Mitä varmimmin Allahilla on tieto kaikista asioista. İşte Allah insanı çok sevdiği için. Koska Jumala rakastaa ihmistä niin paljon. Yani yanlış yapana yanlışını bildirir. Hän tiedottaa näille väärintekijöille sen vääryyden. Doğru yapana da doğruyu bildirir. Ja oikein tekevälle, mikä on oikein. Bir de Allah her insanın doğru olmasını ve iyi insan olmasını ister. Jumala haluaisi, että jokainen ihminen olisi oikeudentekijä ja hyvä. 4. surenin 26. ayetine bakın. Sitten neljännestä suurasta 26 jae. Neljä 26. 4:26. Allah does wish to make clear to you and guide you by the examples of those who were before you, and to turn to know you in mercy, for he is Allah knowing, all wise. Käännössä Jussi se on hyvä. Joo, eli ondan sonra 27, 28 onlar da okuyun isterseniz. Tästä varmaan Pafinski sanoo ensin. Finns olevaksi tertsymedior. Joo, Allah haluaa tehdä selväksi teille ja ohjata teitä niiden esimerkille, jotka olivat ennen teitä, ja kääntää teidät armossa, koska hän on kaikki tietävä, kaikki viisas. Bir de 39'a 7'yi oku. Ja 39 on 39'a 7. Eli 39:7. Suura 39. Joo, 7. Pian löytyy 7. jae. Eli suura 39 ja jae 7. If you disbelieve, then surely Allah is self-sufficient above all need of you. Yet he does not like the disbelief of his servants, and if you are grateful, he likes it for you. No bearer will bear the burden of another. Ultimately, all you have to return to your Lord. He knows even the secrets of the hearts. Jos ette usko, niin siinä tapauksessa varmasti Allah on niin kuin kaikkien teidän halujenne yläpuolella, voisiko ton kääntää niin. Ja siitä huolimatta hän ei pidä epäuskoisista palvelijoistaan. Jos olet kiitollinen, hän pitää sinusta. Kukaan ei voi kantaa toisen taakkaa. Loppujen lopuksi kaikkien teidän on palattava teidän Herranne luokse. Tämä viitannee kuolemaan tämä kohta. Hän tietää hän tietää myös kaikkien sydämien salaisuudet. Saanko jatkaa vielä siitä, että rakastaako ihminen pahaa? Siis teevamet mekis termistin jätä vielä sorvalla. Eivät, voi. Nimittäin Jeesuksen elämästä hän Paavali sanoi, että me rakastamme, koska Jumala ensin rakastanut meitä. Jumala on ensin rakastanut meitä. Ja sitten Jeesuksen esimerkkeinä, niin mitä hän esimerkiksi armahti syntisen naisen. Ja rakasti häntä ja
sen jälkeen vasta tämä nainen saattoi kääntyä ja rakastaa Jumalansa Jeesusta. Ja samoin monessa muussa Jeesus auttoi ja paransi ihmisiä, jotka oli tehnyt pahaa tai eli huonosti, ja tämä hänen rakkauden tekonsa herätti näissä ihmisissä rakkauden ja uskon. Joo. Ei alun perin. Niin, Jeesus rakasti heitä. No voisiko siihen tehdä sen kysymyksen, että jos Jeesus on arvostettu henkilö, niin miksi hän näin sitten teki? Joo. Tämä se ei ole isä messihin hajaten tämän annattior, virkats olajo annattu insilden pöikki piljorsunu soita piirkynä kaarsina eden piirpajan vaarde se ei puu osamasti halkki on taslanatsakti. Ama isä kelior jos siis punu japamassinista sun kun puhutaan äsken ölededissä ei kynäsis olan ilktasu atsen evet så raitskim se taas atmade me pussekildemessä lalla pyypir seviki pu kynahleodan sina edenpir kissie seviki kösterdikin on kurdarde virkas paska örnek verdi isä messihin japteklaren pöyle hitspirsei asna kötty japannare o sevdi me sorra elsi Paulus jasior Allah pis seviorus sun ilk Allah pise sevdi demekki pis ideilis sama Allahan sevkiden dolai pis is dedi se siis isa e peikan perolara toru piradan malara kapule diorsanes onun tavranis neden puu sisin anlatteen Allah'ın tavranistan okadar farklı. Orada hiçbir fark yok. Ei siinä ole mitään eroa Jeesuksen käytöksessä ja siinä mä kysyin, että siinä heidän, mä sanoin, että miksi Jeesuksen teidän arvostaminen profeetta oli näin hyvä ja tämä Jumala, mistä te puhutte, käyttäytyy toisella tavalla, että ei ole mitään eroa näiden kahden välillä. Bu zina işi ya yargı tarafından tespit edilir, karara bağlanır. Tässä syntisen naisen tapauksessa se oli arvioitu niin kuin oikeudellisesti ja sitä oli tehty päätös. 4 tane şahidin olması gerekiyor. Siellä piti olla 4 todistajaa. Biliyorsunuz İsa Tevrat'tan da sorumluydu. Ja tiedätte, että Jeesus oli myös vastuussa juutalaisten laista. O hadisede böyle bir yargı kararı yok. Ja siinä tilanteessa ei tehty tällaista islamin oikeuden vaativaa lakipäätöstä, koska siellä ei ollut 4 todistajaa ja sen takia Jeesus teki siitä tällaisen päätelmän. Şimdi yargı kararına bağlanmamışsa Kur'an'ın 26. suresi, 25. suresini açalım, 25'e 68. Sitten jos ei niin kuin ole siitä tällaista oikeudenmukaista päätöstä, niin silloin Koranin 25. suura 25'den 25 68'den 68 sanoo. No joo, mä voin lukea. Eikä 25 68. 68 69 70. And they worship no other deity besides Allah, and do not kill except for a just cause, and do not commit adultery and adultery. He who does this will be punished for his sin, and his torment will be doubled on the day of resurrection, and he will dwell in a state of ignominy, except the one who may have repented and have believed and done righteous deeds, for then Allah will change his evil deeds into good deeds, and he is very forgiving and merciful. Mikähän tässä on tuossa keskeinen. Pitkä. Joo. Ja siinä puhuttiin siis aviorikoksesta ja hänen oltaisi yösypytilit pisäisi olla hänen kiinniksumuksesta koosmuksen kommentaatioon. He who does this will be punished for his sins. Eli Jumala rankaisee siis aviorikoksesta ja muista synneistä. Ja
paitsi niitä, jotka katuvat ja uskovat ja tekevät hyviä tekoja. Ja Jumala vaihtaa heidän niin kuin pahuutensa hyvään, koska hän on anteeksiantava ja armollinen Jumala. Evet. Yani bak orada o kadın yaptığı işten pişman olmuş. Eikä tässä tarinassa tämä nainen katui tekoaan. Ve o insanlar kendileri kendini yargıç yerine koymuş. Onu vurmaya çalışıyor. Ja nyt nämä ihmiset tässä sitten rupesivat tuomitsemaan tätä naista. Dolayısıyla İsa'nın orada söylediği doğru bir söz. Eikä siellä Jeesus sanoi aivan oikean asian. İşte yargıç kararına olmadığı zaman, bak burada da silloin kun ei ole tätä tuomiopäätöstä, burada da zina etmiş, en büyük günah olan şirki yapmış teki suuremman synnin, eli asetti jotain ve adam öldürmüş. Jopa tappoi ihmisen. Ama eğer tevbe eder, kendini düzeltir, iyi insan olursa Allah hem günahını bağışlar hem de günahını sevaba çevirir. Ja, mutta jos sitten tämä ihminen katuu ja hänestä tulee hyvä ihminen, niin Jumala antaa ne synnit anteeksi ja antaa vielä sitten sitä hyvyydestä näitä pisteitä. Tamam. Onko mahdollista niin kuin rohkaista ihmisiä kysyä, muistuttaa siitä? Nyt voi kysyä siis. Nyt eli haluaisin muistuttaa siitä, että niin kuin ensinnäkin professori Binder, kiitoksia tähän astisesta keskustelusta. Olemme aivan oikeiden asioiden äärellä, kun puhumme hyvin teologisista kysymyksistä. Onko mahdollista mennä eteenpäin siten, että me voisimme esittää kysymyksiä islamiin liittyen myös hyvin käytännöllisissä asioissa? Eivät simdi tahatsok pöyle principlerle ilkikonustuktin principleri ama simdi pääse sorular hasilla myös larpeekin taha pratiedajana sorular onlarla deva meidän pilimissä. Tässä on tietysti se vaara, että hypitään sitten asiasta toiseen. Ama tapi piras ei peki konnumus piras atlajatsak. Biz alışkınız ona. Siihen on totuttu. Olkaa hyvä ja esittäkää islamiin liittyen mitä tahansa mieleen joolahtaa, niin Kari kääntää sitten mitä kääntää. No niin. Mulla on hyvin yksinkertainen kysymys. Minua kiinnostaa, että kun naisten kuuluu peittää päänsä, kun mennään tuonne moskeijaan, niin onko väliä, käytänkö minä tällaista hattua vai tällaista huivia? Se saamia kiderkena, se pajanlainen puu kafana nediosus. Eivät, ama farkeedi jormu pöyle piir se örtykulan jormu ja da çapka kulana pili. Örtme Müslümanlar için gerekir. Müslüman olmayanlar için değil. Se on muslimeita varten se pään peittäminen, ei muslimeita varten. Sizin için fark etmez mi? Ya sadece böyle çok dekolte olursa girmesi doğru olmaz. Başka insanları, başka taraflara çekiyor. Hänen mielestään siis sillä ei ole niin väliä, kunhan nyt ei ihan niin kuin provokatiivisissa vaatteissa menisi. Evet. Ama Müslümanlar için fark ediyor mu? Tabii Müslüman olanların muslimien suhteen Müslüman olanların Müslüman kadınların örtünmesini Allah emrediyor. Eikä Jumala määrää, että musliminaiset peittävät päänsä. Aslında Hristiyanları da emrediyor da onlar sadece rahipler o emri yerine getiriyor. Rahibeler. Niin, kyllähän se tavallaan kuuluu kristinuskonkin, mutta siellä vaan nunnat käyttää näitä huiveja. Evet. Saanko sanoa tähän? Virsei Jussi Peisö-Ilmekisti. Että kyllä vielä 50-60 vuotta sitten Suomessa oli hyvin tavallista, että naiset esimerkiksi kirkossa käyttivät huivia. Ala eli altmissen önse Finlandia dapile kiliseekiden pajanlar se passeni örttylä. Ehkä se perustelu oli alun perin varmasti hengellinen. Pelki pastan peri puna adeteverilen principler russal principler. Mutta nykyisin tapa on jäänyt kirkossa ainakin Pohjois-Euroopassa pois. Simdipu adalet
kaibolmuş bir şekilde. Evet, yani olmuyor. Zamanla zaten biliyorsunuz Luther onun için karşı çıktı. Yani din bozulduğu İncil'e gelin diye büyük bir kalkış yaptı ama sonra da Katolik Kilisesi'nin birçok prensibini kabul etti. Niin ajan myötä asiat muuttui, että Lutherillahan kävi niin, että aluksi hän nousi sitä katolista opetusta vastaan, mutta lopulta hän hyväksyi aika paljon tapoja katolisesta kirkostakin. Yani şimdi Hristiyanlığa bir tane daha Luther lazım yani şimdi. Nyt tarvitsisi ristityille vielä yksi Lutheri. No niin, Paskasorlar, muita kysymyksiä? Käyttäkää nyt tilaisuutta hyväksenne. Elikkä semmoinen kysymys, kun kristinuskossa ainakin Suomessa on sillä tavalla, että lähinnä, tai ajatellaan niin, että nuorille ihmisille uskonto ei ole yhtä tärkeää kuin vanhemmille, mikä ehkä tästäkin matkaryhmän ikäjakaumasta on havaittavissa. Mä voin tähän saakka kääntää. Se Finlandiata, se kulttuuröille olma ja pasliorkis sanki, puu inanskonular, kensleritsin okadar önemli deil, tähän pyyklerse jaslöitsa insalaritsin tähän önemli oldunut környjorvepäki puu krupuja tapakkersanis punuta parkede pilirsinis. Onko sitten samanlainen tilanne islamissa vai riippuuko se enemmän siitä perheestä, missä asutaan tai ympäristössä? Turum nassel, puun ekadar aileepaalo, tsevreepaalo, kensler, inans iman konulardan ilgilen yola. Evet. Şimdi burada bizim için önemli olan insanlara doğru dini anlatmaktır. Täällä meille on tärkeää se, että me opetetaan ihmisille oikeaa uskoa. Yani siz biliyorsunuz bir İsa'nın ve havarilerin yaşadığı Hristiyanlık var. Bir de konsillerde oluşturulan Hristiyanlık Tekin var. tiedätte, että on Jeesuksen ja apostolien elämä usko ja sitten on nämä kirkolliskokouksissa luotu usko. Ve sonra da mesela kilisenin kendi koyduğu prensipler var. Ja sitten on semmoisia periaatteita, jotka kirkot on myöhemmin itse laittanut. Orada olduğu gibi Müslümanlarda da bir Kur'an'ın koyduğu Müslümanlık var. Bir de daha sonra insanların zihinlerinde oluşan bir Müslümanlık. Ja sitten islamissa on samanlainen tilanne, että on se alkuperäinen islamin usko ja sitten on myöhemmin ihmisten päissä ajatuksissa syntynyt islamin usko. Müslümanlığı doğru anlatırsak o bir kaynağından alınmış güzel bir su gibidir. Jos islami opetetaan oikein, niin se on kuin viristävä lähteestä otettu lähdevesi. Tamam, bir tane yeter, tamam. Şimdi İslam böyle bir su gibidir. Islami on kuin tämä vesi. Yani kaynağından çıkmış su. Aivan kuin tämä lähteestä tullut vesi. İsa da insanlara bunu anlattı, Musa da bunu anlattı, Adem de bunu anlattı. Jeesus kertoi tästä, Mooses kertoi tästä, Adam kertoi tästä. Şimdi bu suya yeryüzünde her insanın ihtiyacı var. Ja tätä vettä kaikki maapallon ihmiset tarvitsevat. Hayvanların da ihtiyacı var. Ja eläimetkin tarvitsevat. Bitkilerin de ihtiyacı var. Ja kasvit myös. Çok önemli. Kur'an'da dinin tanımı, din nedir? Ja on hirveän tärkeää Koranissa oleva uskonnon määritelmä. Mikä on uskonto? 30. surenin 30. ayetini bir daha açalım lütfen. 30. suura, 30. jae. Otus. 30. Diyor ki yüzünü dosdoğru bu dine dön. Allah'ın fıtratına, yaratma kanununa yani. Okuyun orada. Tamam, peki. Lue vaan. Joo, siis 30. Joo. Eli suura 30, jae 30. So let your face sincerely towards this faith, the upright faith, and be steadfast on the nature whereupon Allah has created mankind. There can be no alteration in the nature made by Allah. This is the right religion, but most people do not know. Mm-hmm. Eli niin kuin aika kökkökäännöksenä aseta kasvosi niin kuin vilpittömästi kohti tätä uskoa, tätä suoraa
upright, selkeää uskoa ja ole luja siinä, ole luja siinä, miten Allah on luonut ihmiskunnan tai ihmisen. Tässä luonnossa ei voi olla vaihtelua, joka olisi niin kuin Allahista lähtöisin. Tämä on oikea uskonto, mutta useimmat ihmiset eivät tiedä. İşte doğru din bu su gibidir. Buna genç, ihtiyar, herkesin ihtiyacı var. Oikea usko on tätä, niin kuin tämä vesi, tätä tarvii nuoret ja kaikki ihmiset. Ve doğru dine uyarsanız hayvan da rahat eder, bitki de rahat eder. Yani çevrede son derece güzel olur. Kun noudatat oikeaa uskoa, niin silloin eläimet ja kasvit ja ympäristökin on rauhassa. Yanlış din de o suyu çaya çevirmek gibidir. Mutta väärä usko on kuin tämä vedestä muutettu tee. Gençler onu sevmeyebilirler. Nuoret eivät ehkä siitä pidä. Biraz da bozulmuşsa jos se on vähän mennyt o zaman pahaksi, kimse sevmez. jos ei jos se on mennyt pahaksi, niin kukaan ei pidä siitä. Biz dini insanlara anlatırken içine hiçbir şey katmadan anlatmamız lazım. Kun me kerromme uskonnosta, meidän täytyy kertoa siitä niin, ettei me lisätä siihen mitään. İşte böyle kaynağından alınmış bir su gibi anlatırsak herkesin ihtiyacı Jos se olur. kerrotaan sillä tavalla, kun tämä lähteestä otettu puhdas vesi, niin kaikki tarvitsevat sitä. İşte İsa öyle anlatmıştır. Jeesus kertoi uskonnon näin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle anlatmıştır. Myös Muhammed. Evet. Biz de öyle anlatmamız lazım. Meidänkin täytyy kertoa näin. Şimdi işte dünya küçüldü. Siz Finlandiya'dan kalktınız, Türkiye'ye geldiniz. Niin, burada görüşüyoruz. Maailma on pienentynyt. Te olette Suomesta tullut tänne Turkkiin saakka. Nyt me täällä tapaamme toisemme. İşte burada çekim yapılıyor. Birçok kimse bunu izleyecek. Nyt täällä tehdään tätä nauhoitusta ja monet ihmiset katsovat tämän nauhoituksen. İnternet var. Herkes duyuyor. Sitten on internet, jonka kautta kaikki voivat kuulla. Dolayısıyla bugün artık insanlar her şeyi görme fırsatı buldular. Eikä nykyajassa ihmisillä on suuri mahdollisuus nähdä kaikkea. O zaman doğruları bulanlar kendilerindeki yanlışları kabul etmek istemiyorlar. Ja ne, jotka löytävät totuuden, eivät halua hyväksyä. Ama yaşlılar alışkanlıklarını da terk etmiyor. Yaşlılar da alışkanlıklarını terk etmiyor. Mutta vanhojen on hirveän vaikea luopua tottumuksistaan. Dolayısıyla yaşlıların onu bırakmaması alışkanlıklarından dolayıdır. Yoksa kafalarına uyduğu için değil. Ne vanhemmat ihmiset ei luovu näistä tottumuksistaan sen takia, kun on niihin tottunut. Se ei ole sen takia, etteivät he pystyisi sitä tai eivät sitä järjellään vastaanottaisi. Ama gençler sorgulama yapıyorlar. Mutta nuoret kysyvät enemmän, kyseenalaistavat enemmän. Evet. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak görevimiz dini hiç bozulmamış doğal kanunlar gibi insanlara sunmaktır. Eikä meidän tehtävämme on kertoa uskonto sillä tavalla, että se ei ole vääristelty, vaan se on niin kuin sen luonnon mukainen. Mua kiinnostaisi kysyä tässä, että missä asioissa tämä uskonto on mennyt sitten väärin. Esitetäänkö tämmöinen kysymys? Ole hyvä. Meillä Suomessa opetetaan koulussa uskontoa. Ja uskonnon opettajien tulee olla opiskellut yliopistossa tutkinto siitä. Arvostatteko te opettajien koulutusta? Finlandia okulta dindersler på dindersler de öretmenlikkörevde Charlissanlar universite mensunlar. Siis på din öretmenlerin eğitim ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne kadar değer veriyorsunuz? Bizde de üniversite mezunu olur. Ben täällä on myös uskonnonopettaja yliopistosta valmistuneita. Ben de üniversitede onu öğretmenleri yetiştiriyorum. Hän on muun muassa koulusta yliopisto uskonnonopettaja. Tämä Benin Pirsoruma simlit på suu ile penset me. På tekniikadan på kendikentinen kapattiorama.
Tamam, her zaman Pilpitmis olabilir. Se evet. Hangi konularda islamiet posulmus? Hangi konular elestiriyorsunuz? Ne konuda diär seillerten farklööret jorsunus? Ja missä asioissa islami on mennyt rikki? Mitä te opetatte eri tavalla kuin muut? Missä islam mennyt rikki? Niin. Mesela sizi ilgilendiren bir konu söyleyeyim ben. Ehkä yksi asia, mikä teitä saattaa kiinnostaa. 60. surenin 8 ve 9. ayetlerini bir açın. 60. suura ja 8 ja 9. Kahdeksan ja 9. Luinko? No, lue vaan. Vai pystytkö suoraan siitä kääntämään? Allah ei, siis 60. suura ja jakeet 8 ja 9. Allah ei kiellä sinua toimimasta oikeudenmukaisesti ja ystävällisesti niiden kanssa, jotka ovat uskonnollisissa asioissa niin kuin taistelleet tai riidelleet sinua vastaan. Tai jotka eivät ole ajaneet. Tai jotka eivät ole ajaneet teitä kodeistanne, siis muslimeja. Totisesti Allah rakastaa niitä, jotka toimivat tasa-arvoisesti. Allah ainoastaan kieltää teitä ystävystymästä niiden kanssa, jotka ovat taistelleet teitä vastaan uskonnollisissa asioissa ja ajaneet teidät teidän kodeistanne tai toimineet yhdessä teidän pois heittämiseksenne. Ja kuka tahansa ystävystyy heidän kanssaan, siis tällaisten ihmisten kanssa, he ovat näitä tehneet väärin. Şimdi mesela orada şimdi siz Müslüman değilsiniz, ben Müslümanım. Orada sizinle yaşamamızın 3 şartını koşuyor. 3 tane red line var, kırmızı çizgi var. Te olette, tai sinä olet kristitty, minä olen muslimi, ja elämässä on tavallaan 3 tämmöistä punaista viivaa. Beni Müslüman olduğumdan dolayı öldürmek istemezseniz eğer. Eli tämmöistä kielet. Başka suçlardan değil. Biz Müslüman olduğum için öldürmüyorsanız eğer. Jos ette tapa minua sen takia, että minä olen muslimi. Beni Müslüman olduğum için memleketimden Jos ette aja minua maastani sen takia, että minä olen muslimi. Süren kişilere destek vermiyorsanız. Tai tue semmoisia ihmisiä, jotka pyrkii ajamaan minua pois maastani. Ben insanlarla, yani herkesle, her inanca mensup kişilerle birlikte yaşarım. Minä voin silloin elää kaikkien eri uskosten kanssa rauhassa. Yani başka inanç mensuplarıyla birlikte yaşamanın 3 tane şartı var burada. Eikä tässä mainittiin 3, se kolmas ehto nyt tässä sanomatta, mutta 3 asiaa, jotka tavallaan, kun ne täyttyy, niin silloin voidaan elää rauhassa yhdessä eri uskosten kanssa. Bir de Allah suç işleyen, ya Müslüman olmayıp da mesela diyelim ki siz Müslüman değilsiniz, siz bir suç işlediniz. Jos minä en ole muslimi ja minä teen jonkun rikoksen, size verilen cezayla bana verilen ceza aynıdır. Silloin mulle annettu rangaistus on sama kuin hänelle annettu rangaistus. Siz bize karşı savaş açsanız bizim yapacağımız nedir? Jos te avaatte sodan meitä vastaan, niin mitä me sitten tehdään? Ona da 2. surenin 190. ayetini okuyun. Siinä luetaan 2. suuran, oliko se 92 jae? Osaa sanoa. Katsotaan. Doksan ikimidi. 190. Just doksan, eikä 190. Siis 200. 2 ja 190. Joo, siis suura 2 ja 190. Ja taistelkaa Allahin tavoin tai tiellä niitä vastaan, jotka taistelevat teitä vastaan, mutta älkää ylittäkö rajoja, koska Allah ei pidä
rajojen ylittäjistä. Bak diyor sizinle savaşanlarla savaşın ama aşırı gitmeyin. Yani ne kadar suç işlemişse o kadar ceza. Niin, eli ehkä siinä se merkitys voi olla, että toi käännös ei ole. Siis se, että rangaistus seuraa rikoksen laatua. Että jos heitä kohtaan hyökätään, he hyökkää tähän tyyliin. Saanko kysyä tästä Şimdi välistä? biliyorsunuz Mekkeliler, Mekke'yi biliyorsunuz No, değil mi? joo, eikä Mekassa asuvat muslimit aikoinaan. Muhammed'i ve inananları oradan çıkardılar. Siis Mekassa asuvat muut ajoivat Muhammedin ja nämä muslimit pois Mekasta. Ve onu öldürme kararı verdiler. Ja Muhammed kaçtı. tekivät siis ensin päätöksen tappaa heidät ja silloin Muhammed pakeni Mekasta. Daha sonra Müslümanlar Mekke'yi aldıkları zaman Mekkelileri oradan çıkarma hakları vardı. Ja silloin kun muslimit sitten palasivat voittajina Mekkaan ja vallottivat Mekkaan, heillä oli oikeus ajaa nämä mekkalaiset pois Mekasta. Orada Mekke'de Müslüman olanlara dokunulmadı. Mutta silloin Müslüman olmayanları. Olanlara dokunulmadı. Müslüman olanlara bir şey yok yani. Mekke Muhammed'i oradan çıkardıktan sonra Müslüman olmuşsa bir şey yok. Eli silloin Mekassa ama Müslümanlar kaldı mı Mekke'de Muhammed? Tabii Müslüman olanlar oldu. Kendi kendine Müslüman olanlar oldu. Muhammed sikti sorra kalanlar. Kun Muhammed lähti Mekasta pois, niin ilmeisesti jäi muslimia. Ja heille ei tapahtunut mitään. Mekke'yi aldıktan sonra kendisini Mekke'den çıkaran ve sözleşmeleri bozan kişilerin cezası oradan çıkarılmalarıydı. Mutta Muhammed olisi voinut siis antaa rangaistuksen näille, jotka ajoivat hänet pois Mekasta. Sen saman rangaistuksen, jotka ajaa heidät pois sieltä. Yani sen beni buradan çıkardıysan ben de seni buradan çıkarırım. Jos sä ajat minut pois täältä, niin mulla on oikeus ajaa sinut pois täältä. Şimdi bununla ilgili olarak da 9. surenin 5. ayet 9. surenin 1. ayetinden itibaren bir bakalım şimdi. Tästä 9. suurasta ensimmäisestä jakeesta alkaen. Varmaan tämän selittää. Sitten. Ehkä 9. suura ensimmäisestä jakeesta. This is declaration of immunity from Allah and his messenger to those mushriks with whom you made treaties. Nereye kadar? Birinci. Tabii 5'e kadar okuyacağız. No lue sitä, sulla on hyvä englanti. Viiden saakka. Minne saakka? 5. jakeessa, 2-5. Vai pitäisikö se koittaa kääntää? Se on aika pitkä käännettävä kyllä. Evet, bunu özetleyebilir miyiz? Çünkü Özetleriz. Bak şimdi orada söyleyeyim. Jos hän tiivistää tämän. Orada bir de Muhammed peygamberle sözleşme yapmışlardı daha sonra. Eli siellä tehtiin siis Muhammedin kanssa sopimus. O sözleşmeyi de bozdular. Ja sitten mekkalaiset rikkovat tämän sopimuksen. Şimdi Muhammed peygamberi Mekke'den çıkardıkları için, Müslümanları Mekke'den çıkardıkları için onların da çıkarılmaları lazım. Ja nyt sitten periaatteessa tämän sopimuksen nojalla Muhammedilla oli oikeus ajaa nämä mekkalaiset pois sieltä Mekasta. Bu surenin 5. ayetinde onlara 19 ay daha süre tanındı. 19 ay orada yaşama hakkı verildi. Mutta tässä suurassa sitten kerrotaan, että näille mekkalaisille annettiin 19 kuukautta oikeus edelleen asua siellä Mekassa. Peki o süre bitiminde çıkmayanlar, Mekke'den çıkmamış olanlar varsa onlara da dedi ki yakalayın onları öldürün. Bitmeden. Yok. Bittiği halde çıkmayanlar varsa. Joo. Ja silloin tehtiin niin, että heillä oli 19 kuukautta aikaa lähteä Mekasta. Ja sen jälkeen, kun ne eivät lähteneet, niin Muhammed bu emir verdi öldürün. Yok, Kur'an verdi o emri. Kur'an verdi. Çünkü o Kur'an. Siz bizi öldürmek istediniz. Buradan çıkardınız. Biz de Mekke'yi aldık. Size 19 ay süre tanıdık. Bundan sonra hala çıkmayanları yakalar öldürürüz. Evet, ja sitten tämän Koranin käskyn mukaan niin sit sen jälkeen, 19 kuukauden jälkeen saatiin tappaa ne, jotka ei ollut lähtenyt Mekasta pois. Şimdi orada 5. ayeti okuyun bir zahmet. 5. jae luetaan. Siis suomeksi. Kun pyhät kuukaudet ovat ohi,
niin kuin lyö miekalla musrikeja, missä sitten tapaatkin heitä, pidätä heidät, piiritä heidät ja tällainen järjestä väijytys heille, missä sitten kohtaatkin heitä. Mutta jos he kääntyvät, jos he niin kuin rukoilevat, jos he rukoilevat, jos he maksavat veron, anna heidän mennä heidän matkaansa, koska Allah on anteeksi antava ja armollinen. Şimdi burada bakın o suç işlediğinin cezasını çeken bu insanların, yani o suçlu insanlar için verilen bu karar, o ilişkiler unutuluyor. Bu cezanın kime verildiği anlatılmıyor. Deniyor ki bütün Müslüman olmayanlarla ilişkiler buna göre yapılacak deniyor. Onlar nerede bulursanız öldürün. Eli nyt kun kysyttiin, että missä asiassa islam on mennyt niin kuin väärään, niin nyt tätä jaetta jotkut saattavat käyttää sillä tavalla, että tappakaa kaikki, jotka ei ole muslimeita ja jahdatkaa niitä. Mutta alkuperäinen opetushan on tämä, että se liittyy tähän historialliseen tilanteen näihin kuukausiin ja siihen 19 kuukauteen, jonka jälkeen niiden olisi pitänyt lähteä sieltä. İşte biz buna karşı çıkıyoruz. Ja me noustaan tällaisia opetuksia, tällaisia vääriä opetuksia vastaan. Tämä on hirveän suuri vääryys. Yani bizim karşı çıktıklarımız böyle en az 500 meseleyi bulur. Ja tämä on vain yksi, että varmaan voisi luetella 500 muuta tämmöistä vastaavaa asiaa. Herra professori, miten suhtaudutte siihen Jeesuksen sanaan evankeliumissa, että jos joku lyö sinua poskelle, niin käännä hänelle toinen poski. Älkää tehkö pahalle vastarintaa, vaan rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Siis, professor, ne dysynias on isanen sösynden. Se dior se siis pir sana urjorsa siis ona dier san severin sanmedios. Ja da pirisi se kötülükisterse siis onlaritsin duaedin. Tamam. Bu sorunun bunun cevabını gene Kur'an'dan verelim. Ben vermeyeyim. Tähänkin löytyy vastaus Koranista. 16. sure 16'ya 126. Eikä 16 126. Okuyun. Jos rankaisetta, älkää niin kuin kostako sillä niin kuin siinä määrin kuin miten teitä on löyty, kuin mitä teille on tehty. Jos olette kärsivällisiä, se tulee varmasti olemaan parasta niille, jotka ovat kärsivällisiä. Cevap budur. Tämä oli vastaus. Haluaisin sanoa vielä, että käyttäkää nyt tilaisuutta hyväksenne. Tässä on puhuttu hyvin teologisesti monimutkaisista asioista, mutta voi kysyä sellaisia asioita tai ihan mitä tahansa olette aina halunnut islamista tietää, mutta ette ole kehdannut kysyä. Simdi Jussi Pei onlare Cesar Lendiri Jorki Simdi Soki pirim kannenes var islamiet leikili pirse öremekistersens pirmekistersens Simdi sormakitsin uikun pirkyn pukyn osaman sorsunlar. Pakale. Niin. Mä vielä palaisin siihen, mitkä täällä on imaanin ensimmäiset sanat, että Koranin opetusten ja ihmisten tekojen välillä on suuri ero. Sanoisin myös, että kristittyjen piirissä tämä pitää hyvin suuresti myös paikkansa, että opetusten ja ihmisten tekojen välillä on suuri ero ja että meillä on tavattoman paljon yhteistä. Myöskin tässä on tullut esille tässä, mikä pitäisi ihmisten tie olla ja tavat. Ja jos nämä kaikki toteutuisi, niin kuin hyvä paikka tämä maailma olisikaan hyvä. Jorum verior siis tersinisi jäädä toplantamisen pöyle söslerle pasladenes. Se Kuranin sösler
ile ve insalarin japtiklaren arasında söslerin ve japtiklaren arasında pyppir farklik olduğunu görüyorsunuz. Piste Ristian dünya paktımızda aynı şey görüyoruz. Kelan pirsei diorama insalan paskapirsei yapıyorlar. Evet, o dedi ki evet. Biz böyle iyilik yaparsak, doğru yaparsak dünya çok daha mutlu bir yer olur. Doğru. Zaten en baştaki o 2'ye 148. ayetti galiba. Orada şey diyor, Allah Hristiyanlara ve Yahudilere hitap ediyor. 2'ye 148 zannedersem. Evet, 2'ye 148. İkinci soru 2'ye 148. Hı hı. Ve bu Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili bir ifadedir. Bir okuyayım bir zahmet tekrar. And everyone has direction toward which he turns. Therefore has them to do good deeds whenever you are. Allah will bring you all together. All has power all things. Everyone has a direction. Eli kaikki kääntyvät siihen suuntaan, mihin he kääntyvät. Eikö niin? Therefore has them. Kiirehtikää. To do. Menkää siksi tekemään hyviä tekoja. Milloin tahansa. Whenever you are. Kiirehtikää tekemään hyviä tekoja. Milloin voittekin, että niin, Allah niin kuin tuo teidät yhteen. Ja hänellä on valta kaikkeen. Evet. Evet. Tabii diyor ki herkesin bir yönelimi ama siz hayırlı işlerde yarışın. Evet, eli kaikilla on erilaisia näkökulmia tai suuntia, mutta kilpailkaa hyvissä teoissa. Onko vielä kysymyksiä? Tässä vähän ajattelin, että kohta varmaan voidaan lopetella, mutta siellä on tämä Purnus. Minä kysyisin semmoista asiaa, että mitenkä te suhtaudutte, että naiset on eriarvoisia? Esimerkiksi moskeijassa miehet ovat siellä omassa puolessa ja naiset on siellä takapuolessa. Että meillä kirkossa istutaan vierekkäin siellä. Vis spiras sig på saamille de kördy sig ona merak on merakedior sig pajanlaren öselpirier arkasenda ve erkekler öndeot sig ipadete diolar skilsede janjana oturiorus bunun neden böyle ve ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Şimdi o kadınlarla erkekler biliyoruz yaratılışta yani erkeğin kadına, kadının erkeğe ilgisi vardır. Ne var? İlgisi. Yani bir şey yapar. Seksapel bir şey vardır. Yani bir karşı. Ehkä ihminen luotiin mieheksi ja naiseksi ja niillä on tämmöinen erityinen suhde. Allah'a kulluk ederken başka bir şey insanların aklına gelmesin diye. Ja liittyen seksuaalisuuteen nimenomaan. Ja silloin kun ihminen palvoo Jumalaa, niin halutaan, että ei hänen mieleensä tulisi mitään muuta. Kadar yani başka bir şey düşünmeden ibadetini yapsın. Että sen toisen sukupuolen läsnäolo siinä voisi häiritä tätä Jumalan palvelusta. Yani şimdi mesela biliyorsunuz şunun içerisinde 2 tane kablo var. Tämän johdon sisällä on kaksi johtoa. Toinen on positiivinen, toinen negatiivinen. İkisi birbirine dokunursa ne olur? Kun nämä kaksi johtoa koskettaa toisiinsa, bozulur, bu çalışmaz. Dolayısıyla tietokone menee rikki. Tämän takia. Onko se tärkeää, että naiset tulee kuitenkin moskeijaan, vai onko se ihan saman tekevää? Se pajanlaren saamie kelmeni bekliyor musunuz? O önemli mi ya da fark etmez mi? Yani bayan erkek farkı yok. Herkes camiye gelmeli. Zaten Peygamberimiz zamanında bayanlar bütün caminin her şeyinde bulunurlar. Eikä kaikkia odotetaan tulevan moskeijaan ja profeetankin aikana niin naiset tulivat moskeijaan. Ama onunla ilgili o zaman ilestirmenis var mı? Çünkü bayanlar için çok küçük bir yer var ve
Eleştirimiz var tabii. Evet. Bayanların abdest alma yeri yok. Mesela gidin şu Süleymaniye Camii'ne. Daha yeni yapıldı o. Tämä on yksi niitä asioita, mitä ne arvostelee, että kun mä kysyin, että miten ne naisilla kuitenkin niin pieni tila siellä tehdä, niin mahus sinne, niin tätä he juuri arvostelee. Ja esimerkiksi naisilla ei ole peseytymistilaa, koska kuuluu tämä rituaali peseytyminen ennen rukousta, niin naisilla ei oikeastaan ole paikkaa, missä he voi peseytyä. Jos tulee työesteitä, ei pääse paikkaan rukoilemaan 5 jotain. Mesela istendolai da bir paska körövden dolai namazı kılın massa ne yapılması lazım? Namaz mesela bakın bizim şeyde namaz aslında günde 5 kere ibadet sizde de var yani. Eikä namaz on siis tämä rukous, että se on 5 kertaa päivässä niin kuin meilläkin kuulemma. Yani ve aynı vakitlerde sizin de yapmanız gerekiyor. Meidänkin pitäisi tehdä nämä samat rukoukset. Şimdi bu işte sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı günde 5 kere kılıyoruz. Eikä rukoilee 5 kertaa päivässä. Ama işler şey olursa, böyle iş sorumluluğu, sıkışıklık olursa öğle ile ikindi birleştirilir, akşamla yatsı birleştirilir. Mutta jos on tämmöisiä työesteitä, niin ne 2 keskimmäistä voi yhdistää ja 2 viimeistä voi yhdistää. Ama daha büyük bir sıkıntı varsa, yani o diyelim ki şeyde otomobilini sürüyor, park etme imkanı yok, vakitte geçiyor. O zaman otomobilini sürerken namazını kılabilir. Mutta joskus, jos on vielä hankalampaa, niin vaikka sanotaan näin, että ajaa auto eikä löydä parkkipaikkaa ja pitäisi rukoilla, niin sä voit rukoilla tavallaan niin kuin auto ajaessa. Ya da bir yere gitmesi lazım. Tai jos täytyy mennä jonnekin. Mutlaka gidecek ama namazı da giderse namaz geçer, yürüyerek kılabilir. Tai jos sun täytyy ehdottomasti johonkin mennä, mutta sitten olisi just toi rukouksen aika, niin sä voit kävellessä. Onun için ikinci surenin 138. 139. 2'ye 139'a bakın. Toisen suuran 2'ye 139. 133. jae. 139. Otus, niin. Niin. Otus tokus alkaa jo. Otus tokus, eikö 139? Joo. Sano kirjan kansoille, siis juutalaisille ja kristityille. 239, yanlış oldu. 239. 239. Joo, rupesin lukemaan väärää jaetta. Ei hän sano 230. väärään jälkeen. Eli toinen suura ja jae 239, niin se nyt oli. Joo. Toinen suura jae 239. Jos olet vaarassa, niin sitten suorita rukouksesi kävellessäsi tai ratsastaessasi, mutta jos olet niin kuin turvallisissa oloissa, muista Allahia sillä tavalla, kun hän on opettanut sinua, jota et tiennyt aikaisemmin. Evet. Hei, äsken kun tuolla moskeijassa, niin sinne katson, kun siihen eteen tuli äiti 2 lapsen kanssa, poika ja tyttö. Tämmöisiä, miten mä nyt sanoisin, muutaman vuoden ikäisiä, ei kun semmoisia, mä sanoisin, että tämän korkuisia suunnilleen. No niin, äiti tuli näiden kanssa, seisoi siinä ihan minun edessä. Ja sitten jonkun ajan päästä niin äiti sanoo pojalle jotakin ja poika kävi polvilleen, mutta hän ei sanonut tytölle mitään. No minä tietysti mulla on tietynlainen ennakkoasenne tässä, että tytöille ei opeteta ollenkaan, että polvistutaan. Ja no oliko tämä ihan sattumaa vai mitä sanotaan tämmöisestä tilanteesta. Sitten mä vielä voin kertoa sen, että mä huomasin, että sen jälkeen sitten joku mies vei tätä tyttöä ja poikaa sinne kauemma, tai siis siellä sivusta pitkin kävelivät. Mutta äiti jäi tähän missä mekin oltiin. Jamie Kittikässä ei Sulemani
pakmai. Veoda pir kytsyk olai vardı, gördü bir hanımefendi vardı, 2 çocuk vardı. Böyle küçük çocuklar. Bir erkek bir diş ve kız ve sonra bu annesi bu erkek çocuğa dedi, bir şey söyledi ve sonra bu çocuk dua etmeye başladı. Namaz kılmaya başladı. Ama bu kısa hiçbir şey söylemedi ve o dua etmedi. Ne oldu orada? Onu anneye sormak lazım. Sitä sun pitää kysyä siltä äidiltä, että ei hän tiedä. Belki kız çocuğu daha önce kılmıştır namazı. Niin, ehkä se tyttö oli tehnyt namasinsa jo aikaisemmin. Oliko vielä kysymyksiä ihan mihin tahansa islamiin Sorular liittyvään var asiaan? mı? Ihan tuli käytännön kysymys tuossa, kun heitetään kengät jalasta, niin liittyykö se ihan... Kengät heitetään jalasta, niin liittyykö se ihan tämmöiseen siisteyteen vai onko sillä joku hengellinen merkitys, kun mennään moskejaan? Ajakkapelarit onun bir sadece temizlikle ilgili bir şey mi ya da onun ruhsal bir anlamı var mı? Onun ruhsal bir anlamı yok. Muhammed Peygamber'in camisinde ayaklar çıkarılmazdı. Ayakkabıyla girilirdi, namaz kılınır, çıkılırdı. Şimdi onun altı topraktı. Şimdi halı var, şu var, kirlenmesin diye yani. Ei siihen ole mitään hengellistä merkitystä, että Muhammedin aikana moskeijan pohja oli maata ja siellä rukoiltiin kengät jalassa, mutta nyt on matot, niin ettei se menisi likaiseksi. Eivät. Anlior, pratik pirsei. Vaktiniz çok aldık şimdi. Bunlardan belki program birazdan devam ediyor. Ama bakalım son soru var mı? Onko viimeinen kysymys vielä nyt joku syvällinen? Son soru değil yani sorsunlar. Syvällinen tai vähemmän syvällinen, niin. Että kaikki kysymykset islamiin liittyen on niitä oikeita, että olkaa hyvä. Sanki. Pytyn sevaplar almislar, här se piljolar. Ehkä on aika lopettaa. Siis Finlandia gittiniz mi acaba? Yok, Finlandiya'ya değil ama şeye gittik. Norveç. Ondan sonra Svalbard. Ah ne? Svalbard'a kadar gittik. Hän on Norjassa on käynyt. Ondan sonra ama Finlandiya olmadı. Tamam. Hoş geldiniz. Teşekkür. Tervetuloa. Kiitos puheenjohtaja. Orada Tromsø'ya gittik, Svalbard'a gittik. Kunnioitettu professori Reinder. Sain professor. Lienee aika lopettaa tämä yhteinen hetkemme. Evet, belki şimdi bizim çok zamanınızı aldık ve belki şimdi müsaade edersiniz. Aika usein elämässä käy niin, että kun päästään kiinnostavien asioiden äärelle, niin aika loppuu kesken, koska Jumala loi sitä vain tietyn määrän. Ve aslında hayatta çok kere böyle oluyor ki çok intressant konuya girdiğimizde zaman yetmez. Çünkü Allah aslında zamanı bir miktara kadar yaratmış. Nyt koko tämän ryhmän nimissä haluan kiittää teitä siitä, että tämä loistava mahdollisuus toteutui, että pääsimme tänne käymään. Ve şimdi bu bütün grubunun adıyla size özel teşekkür sunmak istiyorum. Olemme kuulleet paljon mielenkiintoisia asioita. Çok interessant şeyler duyduk, öğrendik. Ja uskon, että tämä hetki on ollut meidän ryhmäläisillemme hyvin tärkeä. Ve inanıyorum ki bu küçük anımız beraber bizim grubumuz için çok önemli bir an oldu. Olen myös huomannut, että teillä on erinomaiset tiedot kristinuskosta. Ve onu da fark ettim. Sizin Hristiyanlıkla ilgili çok bilginiz var. Olisin ylpeä, jos minä tuntisin islamia yhtä hyvin. Ben bu kadar İslamiyet'i tanırsam gurur duyurdum. Ja henkilökohtaisesti olen myös hieman kateellinen, että kumpa osaisinkin Uuden testamentin ulkoa yhtä hyvin kuin te tunnette Korani. Ve aslında kişisel olarak o rahip diyor se keskepende yeni antlaşmaya aynı dereceyi
bildseydim seisin Kur'an'tan eteniz bildiğiniz gibi. Biraz kıskançlık duyuyorum size. Şimdi bu isterseniz ben size 5. surenin 46. ayetini bir açarsanız bakın orada. 5. suuran 46. jae. Hatta işte 46 okuyun. Siis luenko mä? No, jos vaikka käännetään. Joo. Eli sen jälkeen lähetimme Jeesuksen, Marian pojan, vahvistamaan jo ilmoitetun Tooran, siis vanhan testamentin, ja annoimme hänelle evankeliumin, jossa on niin kuin ohjeistus tai neuvot ja valo vahvistaen, mitä oli ilmoitettu Toorassa, opas ja oikeamielisten, siis vanhurskaitten admonition. Miten sä kääntäisit sen? Oikeamielisten ja vanhurskaitten tai ohjeena vanhurskauteen. Ohjeena vanhurskauteen. Bir de ondan sonrasını okuyun. 47. 47. No sehän lisäsi sen, mä voin lisällä sen. Ja let the people of gospel church. Ja antakaa niin kuin kirjan kansan, ehkä evankeliumin kansan, niin kuin tuomita sen evankeliumin mukaan. Ja ne, jotka eivät tuomitse, ja ne, jotka eivät tuomitse sen mukaan, minkä Jumala on heille antanut, tai niin kuin tee päätöksen sen mukaan Jumala on heille antanut, he ovat niin kuin syntisiä, eikä kirjan kansaa kehotetaan elämään sen kirjansa mukaan. Diyor ki işte siz diyor İncil'e uyun diyor. Tässä sanotaan, että noudattakaa te ama eğer İncil'e uymazsanız yoldan çıkmış olursunuz diyor. Jos te ette noudata evankeliumia, niin silloin te olette pois oikealta tieltä. Evet. Dolayısıyla bak Kur'an'da ondan sonrakine gelin 48'e bakın. Ne diyor? Jos katsotaan vielä seuraavaa jaetta. Diyor ki sana da bu kitabı indirdik. Tässä sanotaan, että tämä Korani laskettiin teille. Senden öncekileri onaylayan, tasdik eden, yani Tevrat'ı da İncil'i de onaylayan bir kitap olarak indirdik. Ja tämä kirja lähetettiin niin kuin tavallaan vahvistamaan sen, mitä on lähetetty aikaisemmin. Bir de diyor Tevrat'taki, İncil'deki Allah'ın ayetlerini bu kitap koruyor diyor. Kur'an korur diyor. Koranin tehtävä on suojella sitä, mitä on lähetetty aikaisemmin. Yani insanların Tevrat'a, İncil'e yaptıkları müdahaleyi bu kitap korur, önler diyor. Ja tämä kirja on niin kuin laitettu tavallaan suojelemaan evankeliumia. Evet. Ondan sonra diyor her biriniz için ayrı bir yol, ayrı bir yöntem oluşturmuşuz. Ja tässä sanotaan, että kaikkia teitä varten on oma tie, oma tapanne. Dolayısıyla burada bütün mesele aynı ortak, nasıl biz hepimiz kalktığımız zaman aynı toprağa basıp yürüyorsak aynı zeminde olduğumuzu unutmamamız lazım. Ja sitten meidän ei kuitenkaan tule unohtaa sitä, että kun me tästä lähdetään, me kävellään saman maan päällä, samalla pohjalla. Dolayısıyla şimdi mesela her Müslüman buna inanmak zorundadır. Kaikkien muslimien tulee uskoa İncil'in, evankeliumiin. Ve her Müslüman İsa'ya inanmak zorundadır. Ja kaikkien muslimien tulee myös uskoa Jeesukseen. Her Müslüman Tevrat'a ve Musa'ya inanmak ja zorundadır. Myös sitten vanhaan testamenttiin. İnanmazsa Müslüman olmaz. Jos ei usko, niin ei voi olla muslimi. Ve Kur'an Tevrat'ı da İncil'i de içinde bulunduran bir kitaptır. Eikä Koranissa oikeastaan sen sisältä löytyy sekä vanha testamentti että uusi testamentti. Dikkat ederseniz sorduğunuz bütün soruların cevabını buradan verdim ve İsa'nın sözleri de bunun içinde çıktı. Ja huomasittekin, että hän antoi näihin teidän kysymyksiin vastauksia täältä Koranista ja täältähän löytyi myös Jeesuksen sanoja.
Yani aslında din aynı din. Että hän sanoi, että uskonto on sama uskonto. Ama nasıl Müslümanlar bu Kur'an var olmasına rağmen başka bir tarafa gitmişlerse, hepiniz de biliyorsunuz, Hristiyanlar da İncil olmasına rağmen, Tevrat olmasına rağmen, Kitab-ı Mukaddes olmasına rağmen başka taraflara gitmişler. Niin kuin muslimit on tavallaan mennyt pois sitä Koranin alkuperäisestä opetuksessa monissa asioissa, niin myös kristityt on mennyt pois siitä evankeliumin ja Raamatun opetuksesta. Luther'in çıkışı da Hristiyanları buna çağırmak içindir. Että Lutherhan kutsui kristittyjä takaisin tähän evankeliumiin. Yani ne dedi? Siz kendinizi Tanrı yerine koymayın demiş oldu. Hän sanoi, että älkää laittako itseänne Jumalan paikalle. Mesela dikkat ederseniz Katolik kilisesinde Allah da babadır, Papa da babadır. Papa baba, birisi yukarıdaki papa, birisi aşağıdaki papa. Değil mi yani? İkisine de papa derler, baba derler. Yani diğer papa. Baba yani ikisi yani peder. Peder. Yani per. No, tamam. Katolisessa kirkossa tavallaan menee niinku, siinä ehkä ei ole ihan oikeassa, mutta tavallaan niinku kutsutaan paavia ja isää niinku samalla nimellä. Turkissa on vähän hämmentävä se. Ama mesela bunu Luteryenler kabul etmez. Mutta tätähän ei luterilaiset hyväksy. Siz mesela peder demiyorsunuz değil mi şeye? Aslında biz peder diyebiliriz. Ama demiyorsunuz. Evet, o papa piras farkle annama veriyor. Peder diyelim peder ve rahipasında anlamda ve papas peder aynı anlamda. Dolayısıyla şimdi yani Luther'in ilk çıkışı çok güzel. Silloin kun Lutheri rupesi tekemään hommaa, niin sehän oli aloitti työssä, niin sehän oli hieno lähtö. Daha sonra afaroz edilince kiliseden atılınca, mutta sitten kun hänet laitettiin kirkon kiroukseen, çok büyük baskılar olunca Katolik kilisesinin bazı şartlarını kabul etmiş oldu yani. Hän sitten kovassa paineessa uudelleen hyväksyi tiettyjä katolisen kirkon oppeja. Yani ben şahsen şöyle düşünüyorum. Keşke kabul etmeseydi. Kumpa hän ei olisi ottanut näitä katolisen kirkon oppeja takaisin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Kiitän teitä kaikkia siitä, että olette tulleet tänne näin. Benim için de çok zevkli bir karşılaşma oldu. Tämä oli hänestä erittäin miellyttävä tapaaminen. Arzu ederseniz bundan size bir nüsha veririz bu çekimden. Evet, tamam. Teşekkürler. Voi antaa meille myös tänne Ne zaman nauhoituksen. Saako se monistettua Suomessa? Birkaç saat sonra şey yaparız. Siz bir e-mail adresleri göndeririz değil mi? E-mail olur. E-posta. Şey yapalım, şu kağıda herkes yazsın adreslerini. Herkes e-mail adreslerini yazsın şuraya. Bir tane alıp koyacağım, ona yollarım. Birisine. Evet, belki Jussi Bey Efendi'ye o zaman bir link mi veriyorsunuz? Link verip indireceksiniz. Eivätkä hän antaa linkiä sieltä voi ladata. Tamam, o zaman Jussi Bey siis ben de Prakapilirim. Tamam. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, sağ olun.